Arttu Paaso, kahden vieraspelin viikkoa edessä. Mikä fiilis miehellä? Hyvä fiilis. Vähän viime viikosta pitää parantaa ja niin kuin, hyvä fiilistä pääsee niin aina uuden yrityksen. Viime viikkoa palataan tosiaan sen verran Tampereella ja Helsingissä hyvät pelit, niin jääkö niistä jotain käteen? Jäi niistä, että tietää niin kuin, mikä meidän taso on ja mitä pitää parantaa ja näin. Että kyllä sitä jää paljon käteenkin. Sä oot saanut isoa roolia tuossa Koiviston vierellä ja nakutellut siihen tehot 2+5, niin minkälainen dynamiikka teillä on Manun kanssa? Ihan hyvä dynamiikka on ollut. Musta meillä on niin kuin kiekas pysty pelaamaan ihan hyvin ja niin kuin, saatu hyviä hyökkäyksiä niin käyntiin ja näin. Että ehkä niin kuin puolustus pääsee. Semmoista varmuutta tarvitaan vielä. Alright. S-sat on kolmen pelin voittoputkessa. Tulee tähän perjantai-iltaan tietysti kovalla vauhilla, niin mitä me lähdetään tekemään, että pisteet lähtee mukaan? Joo, kyllä me tarvitaan niinku kova kamppailupeli tässä. Että täällä on aina niinku kova meteli ja niinku varmasti kotijoukkueelle ja kaiken peliin sitä tarvitaan. Ei mitään, tsemppiä peli. Kiitos. Yes.